Kaustotauko. Kun mä lasken 3, ei ennen, mä sanon numero 3, tapahtuu seuraava. Te suljette silmänne ja sillä hetkellä, kun te suljette silmänne, teidän kämmeniin tulee hyvin vahvat magneetit. Sellaiset magneetit, jotka lähtee ja isommin. Kiitos. Sä voit laskea kätesi, voit palata takaisin. Kiitos paljon. Mä lasken 3, kun mä sanon numero 3. Sä avaat silmäsi. Ja kaikki on niinku ennenkin, paitsi sä et enää osaa lukea. Menee tosi hyvin. Vaikeita sanoja. Yksi sana vielä. Ole hyvä, tää on vähän pitempi. Koulutuu. Kello. Tähti. Täällä. Wow! Riikka ja Päivi! Näytetään se yleisölle. Ja yleisö taputtaa niille valtavan loja hommia. Niin aina näin, kiitos. Voit mennä paikalle. Niin. Tänään loppuu, mutta saattaa. Ruutu 6 oli valittu kortti. Näytä se kaikille, jos se meni oikein, mä antaa sulle valtava tapuuden. Sulla on musta ja musta. Mä puhun korteista. Tää on vielä parempi. Toinen on isompi kuin kortti. Muistatteko alkupuolella ohjelman, kun yksi henkilö oli tässä lavalla? Hän nosteli paskaa, pisti kortit taskuun. Se oli sinä. Muistatko, mitkä 2 korttia sulla oli taskuun? Itse. Risti kolmonen, risti kuningas. Tää on helvetin hyvä lopetus show. Näytä meille kaikille.